Moikka! Tervetuloa taukoliikuntahetken pariin. Tällä tauolla päästään tekemään venytyksiä dynaamisesti. Ekaksi lähdetään perusasennosta ja viedään kättä olan yli toiselle puolelle pumpaten. Voit tehdä laajempaa tai jättää vähän pienemmäksi, mikä on tämän päivän liikelaajuus. Hyvä, vaiha puolta. Sama homma. Kuulostelet, mikä on liikelaajuus tänään sillä puolella. Hyvä. Ja seuraavaksi otetaan venytyksiä lonkan koukistajalle. Ota pitkä askel taakse, hae hyvä tasapaino ja rintakehä pystyy. Lähde pumppaa kantapäätä sieltä lattiaa. Hyvä. Vaihdetaan puoli. Pitkä askel taakse, kantapäätä lattiaan. Hyvä, voit palautella keskelle. Ja kolmantena liikkeenä päästään huoltamaan meidän rintakehää, eli tuodaan sieltä kädet sivulle suorana ja lähdet työntää yhteen selkää pyöristäen. Taakse viedessä voit avata. Hyvä. Kiitos kun osallistuit tähän taukoliikuntahetkeen. Mukavaa päivän jatkoa.